Se puhua huomaa. Oli just sitä, mitä olisi toivonut, että kirjoitetaan ulos ajoa ja ottaa huomioon kaikki, mitä tuossa viikon aikana tapahtui. Niin hyvä suoritus. Joo, nämä hoiko ja hongan väliset, hobi ja hongan väliset pelit on aina niin kuin vähän oma juttu ja vähän aina. Mielestäni tässä oli niin semmoista hyvää näväkkää veroa puolia toisiin ja välillä vähän kovempia kontakteja. Tulkaa sisään vaan, muuten täällä ei kukaan kuule mitään. Loppukädessähän se on, että nämä on niin tämmöisiä kovia pelejä, mutta näitä on hyvä pelata puolia ja toisin. Me ollaan molemmat eurokentillä ensi vuonna, tai siis tänä vuonna. Ja siellä tullaan varmaan vähän kovempaa ja tapahtuu, tulee aika paljon noin kontaktia ihan eri tavalla kuin ehkä sarjapeleissä. Sen takia nämä on niin ihan hyviä harjoituspelejä puolia toisin. Meillä tietysti se, että aika paljon porukkaa taas poissa ja se tietysti antaa näille nuorille mahdollisuuden päästä pelaamaan näitä pelejä ja nehän tietysti kehittyy huimasti, kun ne saa pelata näitä tämän tyyppisiä pelejä ja tietysti aina valmentajana toivoisi, että sulla on niinku, sulla olisi suurin osa niinku aloitus tai niin sanotusta aloituskokoonpanosta tai niistä pelaajista, jotka ehkä sitten niinku kesällä sarjapelejä pelaa. Kun tässä on kuitenkin niinku tämä talvihan on sitä varten, että tässä niinku kehitetään ja viedään juttuja eteenpäin ja silloin tietysti jokainen tämmöinen peli on aina yksi osa sitä juttua ja tämä oli ehkä enemmän tämmöinen niinku pelaajia kehittävä peli kuin että tavallaan saatiin kehitettyä sitä omaa joukkueen pelaamista. Muutama tietysti vähän helppo maali omaan päähän ja joka tietysti teki sen, että tilanne jossain kohtaa muuttui vähän vaikeaksi meidän tai siis pari otteeseen oltiin perässä, mutta ne on tämmöisiä nuoria poikien. Tässä tavallaan maksetaan näitä oppirahoja ja mun mielestä se on niinku ihan ok. Ne oppii näistä jutusta ihan hirveästi ja se on mun mielestä ihan niinku positiivinen asia. Ja samalla tietysti tällä tasolla mekin varmistettiin sitten jatkopaikka ja liigakupissa. Tämä kuitenkin on jonkunnäköinen kilpailu. Anteeksi, kun sanon väärin. Tämä on erittäin hyvä kilpailu. Tähän talveen tämmöinen kilpailumuoto. Toimittajien kysymyksiä. ZHIK Jokerit, nyt Honka. Mitä tuntuu olla taas suomalaisseurassa? No, mun mielestä on varmaan hieno paikka kuitenkin, koska mä olen lähtenyt täältä ja pelaajana ja päässyt hieno ura niin tuolla Euroopassa ja kaikki, mutta tietysti valmentaja toivoo sitä samaa. Ja ajattelen meikäläisillä varmaan, että on oppii joka päivä uusia asioita, mutta kuitenkin varmaan jokainen pitää jostain aloittaa ja hyvä paikka aloittaa. Ja täällä kaikki menee hyvin, niin sitten tietää vaan pääsee vahvasti. Kuinka monta hoikon pelaajat on
Mikko oli sinne ja se oli periaatteessa siinä näistä pyytää. Siinä tietysti muutama jätkä, jotka oli pois makoja, niin minä näin, mutta nyt on aika nuori porukka ja täällä. Ja mistä just me ollaan samaa mieltä, että tämä oli niin hyvä peli molemmille, että meillä oli myös vähän sama tilanne, että me just saatiin kaksi jätkää niin vaihdossa, että vaikka sitten siinä oli aika monta jätkää siihen penkille, mutta ne oli vaan kaikki. Ei viitti tulla kaksi jätkää penkille, että se ei näyttää niin joukkoa, että vaan ottaa jätkä siihen vaan, me näytetään joukkoa, mutta ihan siinä paljon nuori poikin, mutta mun mielestä se asenne, mitä tuossa pari päivän aikana saanut ja nähnyt niistä poista, niin siinä varmaan niille ihan hyvä tulevaisuus. Että kuitenkin tottunut tuottaa sinne Englannissa nämä nuoret ja on tosi vaikea niin asenne. Kun ne luulet, niin ne on parempi pelaaja, mitä ne on, ja kun ne tiedä, mitä ne tiedä, niin se varmaan väkisi tulla semmoinen, mutta täällä pojat tiedä, mitä ne tiedä, mutta ne on valmis tiedä. Ja kovaa duunia mennä eteenpäin, niin se on erittäin hyvä asenne. Onko sä ehtinyt nyt ekana viikkona muuta kuin tutustumaan sun uusiin pelaajiin? Onko sä ehtinyt mitään pelillisiä asioita ajamaan vielä? No ei, tää oli kuitenkin... Mä sanoinkin, että mulla on ollut hyvä tuuri sinänsä, että mä aina kuitenkin tehnyt hyvää tuuria tuosta ja ollut meikäläisen ollut helppo tulla tuohon. Ja tietysti tuossa menee aikaa, niin ennen kuin tottuu ympäristöä ja kaikkea. Siinä on ollut periaatteessa, mä olen nyt maanantaina aloittanut joka päivä joku lähtenyt pois. Ja se on aikamoista meininkiä. Olen tottunut vähän erilaista ja sitten kun näin tapahtuu, mutta mä uskon tuossa, että pikkuhiljaa saada joukkojen kanssa ja on ihan vaan vielä lähteä niin tekemään töitä niitä. Kenen kanssa sinä neuvottelit sun sopimus? Kuka oli se osapuoli hankasta, jota sinun kanssa? Esitin seuraan tulevaisuuden. Ja... No mä käyn näitä. Pari kolme kertaa näin johdon kanssa kaikki, mitä siihen kuuluu sanoa. Käytin nyt läpi. Että tietysti niin kuin palaverin jälkeen mä käytin paljon asioita omaa ajan kanssa ja omien ihmisten kanssa. Siihen ei tullut kaikkea paljon negatiivista ja paljon positiivista asioita. Ja tietysti negatiivisia asioita tullut, mitä on tullut. Varmaan te tiedät paremmin kuin minä, mutta mitä mun mielestä positiivista on ollut siihen ryhmässä, että täällä on 7-8 pelaajan nuorten maajoukkoissa. Ja täällä porukka Vana on päässyt, niin kuin varmaan on ainut joukko, joka on laittanut klubi vähän tiukille, että se tarkoittaa sitä, että jotain olisi tässä ryhmässä ja tässä joukkueessa. Ja ne asiat, mitä tapahtuu kentän ulkopuolella, niin tuolla varmaan katsoa, mutta pääasiassa, että me saadaan nuori jätkä tuohon kentällä ja toivottavasti mun kokemuksella ja mun kontaktilla me saadaan niitä eteenpäin tuolla maailmaa. Paukkunen muistuttaa sinua vähän fyysisesti. Ei täällä ole sopimusta vielä, kirjoitetaanko vielä tänä aikana nimetään? No varmaan tällä hetkellä nyt tiedät, että se tilanne ne kiertät rahat aika tiukalle, niin katsotaan nyt läpi, että toi oli meikäläisen ihan hyvä tilanne, että me näkee vähän niin poikkiin ja tuolle, että varmasti pitää saada, koska se on oikein. Pelejä on paljon ja kuitenkin nämä karsinat toivottavasti päästään pari kierrosta jatkossa ja tarvitaan vähän isompi ryhmä. Sefki, kiitos. Sefki, millainen tunnetila sinulla oli tuon ottelun aikana? Kävit aika hyvissä fiiliksissä siinä selvästi se ottelun aikana. No mun mielestä sinne oli katsottu. Tietysti mä sanoinkin varmaan joka päivä mäkin opin tuosta, mutta mä varmaan molempien olevan saa puolella, mutta ei ole tyytyväisen niihin tuomarin päätöksiä. Yksi kaveri tuli palloon, niin mä menen ulos, me nähdään toisella puolella ja sitten kaveri
3 metrin päästä. Eihän näet nuo tuommoisia, että väkisin, niin tiedätkö, tulee niinku semmoista fiilistä, että mitä se voi nähdä tuolla. Ja sitten tietysti se ulosajokin, se muuttaa varmaan. Välillä mä oon ihan tyytyväinen siitä, että se, siihen, että miten pojat niinku reagoi siihen tilanteeseen, koska hyvin se olisi voinut varmasti mennä 3, 4, 5. Yksi päätynyt se peli siihen, koska mies sai voimaa, että varmaan kummallakaan olisi ollut hyöty siitä pelistä. Että okei, tämä on kuitenkin kapipeli, mutta oli siihen suunnilleen molemmat jatkossa. Mun mielestä näistä pelistä kannattaa antaa pojat pelaa tottu vähän, jos mun taklaa on syvä. Mä ensimmäinen kerta, tai eka sana, mitä mä sanon jatkelle tuosta, että mä haluan nähdä meidän treenissä. En mä tarkoita, että pitää vetää jollekin jalat poikki tai jotain, mutta sitten niin taklauksia ja kontakti, koska se on sitä siellä maailmassa on, että ei jäädä itkeä vasta. Jos ei enempää kysymyksiä, kiitos valmentajille, kiitos toimittajille.